10 tuli heille radalle. Ja lähtövuorossa sitten numerolla 103 Espanjan vesikoira Donna, Elina Vainikka, Raahen koira Kerma. Valmistautuu 104, 105. Tässä vaiheessa kisaa meillä on siellä tasan 1-0 tulos. Ja se on Uunolla ja Elina. Hienosti löytyi punainen putki sieltä. Nyt jännitetään kontakti. Varaman päälle otetaan kontakti ja katsellaan tätä loppusuoraa vielä kuinka käy.